toivotuksiin on helppo yhtyä. Kiitoksia Ruar Lyökkäsöi näistä vuosista. 197 metriä tarkalleen. Lyökkäsöin uran viimeiseen hyppyyn mittaan ja norjalaisyleisö palkitsee siellä omalla tyylillään Lyökkäsöin. Sinne tulevat joukkuekaverit, huoltomiehet paikan päälle. Taitaa olla Norjan urheilutoimenjohtaja, joka tuon champagnepullon Lyökkäsöille ojentaa. Walter Hofer on siellä kansainvälisen hiihtoliiton puolesta Lyökkäsöitä onnittelemassa ja sitten tietysti kenttähaastattelu ja tässä Lyökkäsön tunnelmat. Paras tunnelma koskaan. Kenttähaastattelussa Ruar Lyökkäsöi totesi ja sitten norjalaiskannattajia villittiin totta kai pienellä Norja-huudolla. Lähes 200 metriin Lyökkäsöi uransa viimeisessä hypyssä. Ja tunteet ovat totta kai pinnassa Norjan leirissä, vaikka tämä hetki sitten tietysti on jo tiedetty tulevaksi jonkin aikaa. Frans Neuleiter, entinen itävaltalainen huippuhyppääjä ja nykyisin sitten Lyökkäsöin suksitehtaan edustaja ja siellä olivat Ruar Lyökkäsöin vanhemmat myös paikan päällä. Kojokoski ottaa herrasmiesmäisesti hatun pois päästään, kumartaa Lyökkäsöin suuntaan. Lyökkäsöin ura oli aika pahassa aallonpohjassa silloin, kun Mika Kojokoski tuli valmentajaksi ja siitä se lähti suuntaan, joka tuotti sitten 10 arvokisamitalia. Niin kuin sanottu, maailmancupin kokonaiskilpailussa useamman kerran sijoituksen kahden joukkoon, osakilpailun voittoja ja niin edelleen. Olympialaisista kisoista mitaleja. Huikea hieno pitkä ura päättyy näihin juhlallisuuksiin. Ruar Lyökkäsöi, Norja. Viikinkejä ja maailmanmestareita. Tuki tuon supermiehen kannustuslakanassa ja supermieshän on näistä Planitsan ympyröistä tuttu monen vuoden takaa ja sitten saavat